Joo, tässä sitä ollaan. Soitin tämmönen sä postista hakemaan ja näin pois päin. 5,6 litraa on nyt keskikulutus ollut Volvossa matka-ajuussa. Se on ihan hyvä kulutus ja Joo, siinäpä se on, soitin nyt. Pioneerin kaksin soitin ja siinä on Bluetoothia iPhoneille ja Androidille kääpi, Spotify-hommat. Siihen saa kaikki mahdolliset. Sitten sillä oma sovellus tullut. Pitää sitten katsoa asennus, kun asennetaan. Niin sovelluksesta pystyy puhelimen kautta vaihtelemaan kaikkia näitä värejä, teemoja tähän. Ruuttuu sun muita. Ja tuossa se on se kehys nyt. Eli kun katsottiin silloin, niin edellisellä videolla sitä, niin ja tämmönen se on se kehys tähän. Se vielä sitten paremmin laitetaan kiinni tuonne napsautetaan noin ja siihen tullut sitten se soiti. Nyt alkaa terassiöljyäminen. Terassiöljyleve, että tämän näköinen on nyt ja siitä pitäisi tulla sitten kun uusi. Uusi kun on käsitelty tämä. Terassi. Joo. Siinä on nyt. Varmaan nuo aijatti pitää vielä sitten pienemmällä pensilillä käydä läpi. Ja tuo aita. Mutta semmonen siitä tuli. Siitä tuli niinku uusi. Uusi nyt kun öljys. Öljys tuon terassi. No niin. Nyt mulla on soitin, nyt minä skippasin nämä asennukset, vaikka olla niin myöhään ilta, mutta tässä nyt on soitin paikalla ja pitää omaa tätä kalastusvideota laittaa, kun ei pysty oikein mitään muuta pyörittämään tässä, kun tullut YouTubelta, niin tekijä oikeus juttuja, mutta tässä on nyt tämä Pioneerin soitin ja tuossa on sille oma sovellus. Ja tieltä sovelluksesta. Nyt se ei. Nyt se taas ruveta soittamaan sillä tosiaan, mutta tässä on tiellä on katsotaan navigaatiot. Tieltä löytyy niinku kaikki. Tuosta otetaan nyt tuo screen vaikka, niin tästä pystytään sieltämään tästä screenitä, niin tätä soittimen väri. Otetaan tuosta vaikka color teme vaikka tuosta, nui. Nyt kun minä tieltä rullaile, niin tieltä lähtee muuttumaan värit. Teema pystytään muuttamaan minkälaisessa haluttaa, minkä värisessä. No annetaan nyt olla vaikka tuo. Ja sitten pystyy display color. Niin tästä pystyt vaikka. Nyt se muuttaa niinku tekstin väriä tuolla näytössä, missä näkyy sitten musiikkikappaleet ja mikä näyttää se tuo onkaan nyt. Display näyttö. Mutta sieltä pystyy nyt värit vaikka punaises laittaa tai customi. Sitten pystyy näitä brightnessia, eli miten kirkkala se näkyy. Katsottapas tässä nyt, niin tämä on mielenkiintoinen toiminto, eli tästä päästään niinku puhelimeen, eli siinä on Ponebook. Eli puhelimen tuo, sieltä löytyy kaikki niinku yhteistiedot. Samoin viestit, jos tullut, niin ne läsähtää tähän ruuttuun. Katsotaanpas tuolta phonebookista nyt, niin elikkä Bluetooth on sitten se
pian sieltä ne yhteys, millä kaikki toimii tässä soittimista. Soitettepas Ponebookista vaikka... Sitten tältä, niin löytyisikö sieltä... seksi. Sieltä löytyy. Katsotaanpa, siinä lukkaa, että Johanna seksiä. Katsotaan, painastetaan tuosta nyt nappia. Nimi kun on löydetty, niin painetaan tuota. Yhdesti se näyttää numeron. Kahdesti lähtee soittamaan. No niin. Kuuluuko? Kuuluu. Joo, täällä luki, että seksiä olisi täällä. Jaa, luuletko, että olisi? Seksiä, että tästä numerosta löytyisi kulma seksi. No niinkö luulet, että löytyisi? Löytyisiköhän tuolta? Löytyisiköhän sitä? En tiedä. Kuuluuko se hyvin? Ota tästä yksi juttu vielä. Ota. Jaa. Kuuluuko? Kuuluu ihan luonnollisesti. Joo. No niin, ei muuta kuin hei hei. No niin, hei. Elikkä nuii. Elikkä tosiaan, niin sillä pystyy soittamaan ja se soittimen takkoon tulloo. Siinä on tuo mikrofoni. Se tulloo sillä soittimen takana, niin paikka ja tämä mikki tulloo tuossa soittimen mukana vielä. Niin sillä pystyy tuota puhelut hoitamaan kansa. Elikkä niin kuin kuuluu, niin soittaja iän kuuluu kaiuttimista ja oma iänne se ottaa tuosta ja pieru äänkin tuntuu välittyvän sinne. Eli tuo on tosi kätevä systeemi sitten, kun ajellaan tuolla matka-ajuja tai pitkiä ajujakin, niin voi kuunnella sitä tuota. Eli sillä systeemillä hoituu puhelut. Sitten Pioneer Smart Sync oli se. Tuo oli se ohjelma, tämä oma ohjelma, mistä pystyy muuttelemaan kaikkia näitä asetuksia sun muita. Ja on katsina vaikka mitään ominaisuuksia, kun enhän minä tätä kerennyt tutkia oikein kunnolla. Ja sitten tämä liike, mistä minä hommasin, niin täältä sain tosi hyvän palvelun. Eli näytettävillä tuo JHAuto, eiku JHSound.fi. Niin minä kun rupesin tätä soitehommaa miettimään ja johtoja ja kaikkea, niin minä soitin tänne 9:30 aika illalla, niin myöhään sain palavelua. Se laittoi kuule kaikki kertoja, ei kysely edes, että kello on nyt myöhä ja näin, kun se rupesi palavelemaan, no niin myöhään illalla. Illalla, kun en saanut mielenraahaa, kun mietin näitä johtohommia sun muita, niin sieltä sain palveluja ja sieltä löytyy soittimia ja sieltä löytyy kaikkea Aatohivia. Näyttäähän tulee vanteitakin olla, mutta minä ostin Aatohivia sieltä, niin tämmöisiä paikkoja minä tuen, mistä se on palvelua, olipa kello mitä tahansa, niin se on ollut niin kuin hyvä juttu. Mutta ei siinä mitään. Sillä lähettäen. Tämä kehys oli tähän tämä adapteri, tämä oli ottaa 79 euroa, kun se oli tämä kehys. Ja tosiaan, kun minä nyt näette, niin miten tämä koko homma irtoo nämä, niin tämä lähtee nostamalla tämä vaihekepin, tämä automaatti, tämä kehys tästä lähtee irti. Sitten tässä on tämmönen kumi vaan tuossa. Tuo lähtee ihan vetämällä irti tämä tieltä. Niin tämä alla on kaksi ruuvia, sillä irtoo tämä paneeli, eli missä nämä kaikki ilmaston, tämä lähtee irti. Ja tämä alla on kaksi ruuvia. Ja sitten lähtee tämä, eli niin se entinen soitin lähtee sillä irti. Eli se neljällä ruuvilla lähtee, se on veemään monta minuuttia kun irrottaa.
Ja sitten tämä kehysmännö, tässä on semmoiset pidikket tuolla, niin sitten kun asentaa, niin napsautetaan vaan, että se on ihan yksin, niin yksinkertainen operaatio, että se osaa vaikka pikkulaps tehdä. Mutta semmonen, silläpä jatketaan harjoituksia, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.